Seuraavaksi mennään luomaan oikeankokoinen dokumentti tätä meidän leffajulistetta varten. Eli mennään tänne File-valikkoon ja valitaan täältä, että New. Ja Photoshop avaa meille tällaisen ikkunan, jossa me voidaan määritellä sen uuden dokumentin koko ja resoluutio ja muita siihen liittyviä asetuksia. Täällä on erilaisia valmiita tällaisia presettejä, mistä voi valita tyypillisiä valmiita kokoja. Esimerkiksi jos menee International Paper-kohtaan, niin sieltä löytyy A4 ja A5 sun muut valmiit tyypilliset paperikoot. Mutta jos te teette jotain vähän erikoisemman muotoista designia, niin silloin täältä ei välttämättä löydy sitä valmista presettiä siihen. Ja nyt esimerkiksi tässä leffajulisteen tapauksessa meidän pitää syöttää ne arvot tänne itse. Mä kävin ihan tuolta netistä katsomassa, että mitä on tällaisia tyypillisiä amerikkalaisen leffajulisteen kokoja, ja mikä vaikuttaa aika yleiseltä oli tämmöinen kuin 27 tuumaa kertaa 40 tuumaa. Eli mä vaihdan tähän millimetrien tilalle tuumat, eli inches, ja sitten syötetään tähän leveys, se oli 27. Yleensä kun ilmoitetaan kokoja, niin se ensimmäinen luku on aina leveys ja sitten toinen luku on korkeus. Eli nyt kun tämän koko on 27 kertaa 40, niin se on silloin 27 tuumaa leveä ja 40 tuumaa korkea.